Kerrohan lapsi, mitä sinä näet? Näen mitättömän ruipelon, vailla muistia ja tulevaisuutta. Minä näen viehättävän ja eloisan nuoren naisen, joka on osoittanut olevansa yhtä kuninkaallinen kuin kaikki maailman kruunupäät. Ja minähän olen ne kruunupäät tuntenut. Katsos kultaseni, minä olen ollut keisarillisen hovin jäsen. Joten, oletko valmis ryhtymään suuriruhtinattareksi? Mitä? Tuolla ei sinulle ole enää yhtään mitään. Kaikki on Pariisissa. Hyvät herrat, oppitunti alkakoon. Muistan sen hyvin. Linnanne oli meren rannalla. Meren rannalla? Onko niin? Niin se on. Ratsun sait, kun kolme täytit vain. Ratsastaako sain? Ja ratsu, valkoinen. Näytit kieltä ja kokin säikytit. Puron mätkähti. Villikai. Tiedetään. Katse isänsä sinun tehosi. Voit kuvitella vaan. Taas siihen palataan. Niin paljon kerrottavaa, mutta aikaa tarvitaan. Selvä, olen valmis. On ryhti kaiken A ja O. Ja kävele kuin kelluen. Tää typerältä tuntuu, kelluko? Kuin purtilo. Kun kumarrut. No entä nyt? Saat käsisuudelman. Tärkeimmän kun muistat vaan. Jos minäkin sen osaan, oppia voi kaiken. Jostakin sen tiedät, niin helppo juttu. Yksi pieni askel kerrallaan. Oppia voi kaiken tuon. Nyt suorassa siis istutaan. Ei riisteruokaa, Stroganov. On kuvottavaa, Stroganov. Hän sanoi sen kuin Romanov. Samovaari. Kaviaari. Tai jälkiruokaa saan. Kunhan kaiken oikein saat. Jos minäkin sen osaan. Jos hänkin sen jo osaan. Oppia voi kaiken. Rohkeutesi kerää. Ja tartu toimeen. Sano helppo juttu. Totta vie. Oppia voi kaiken. Nyt opettelemme keisarilliset nimet. Tässä siis Kropotkin. Ja Potemkin. Vielä Votkin. Oh. Ja vanha kunnon Vanja Votkaa riisti. Tajusitko? En. Baroni Pushkin. Oli. Lyhyt. Anatolilla. Oli. Syylä. Sergeillä. Hattu mahtava. On kai varsin lihava. Ja kissan Sannin valtava. Sitä emme kertoneet. Jos sinäkin sen osaat, oppisinko minä? Mistä sinä tiesit? Mä sen vain tiesin, uudesti kuin olisin syntynyt. Unelmat näin toteutuu. Jos minäkin niin, sen osaan, oppia voit sinä. Rohkeutesi kerää. Ja tartu toimeen. Sano helppo juttu. Totta vie. Oppia voit kaiken. Helppo juttu. Oppia voit kaiken.